Seuraa sillä tavalla jatkoa, että metsätalousinsinööri Risto Solaa pitää 10 minuutin kommenttipuheenvuoro ja sen jälkeen sitten jatketaan vapaata keskustelua. Risto Sola, ole hyvä. No, kiitoksia. Ihan sen verran syytä esitellä itseäni, että mä oon tehnyt ammattivurani metsänhoitoesimiehen tehtävissä firmalla yksityismetsätaloudessa ja viimeisen pitkän tukin Valkoskin metsäoppilaitoksen metsänhoidon ja metsäluonnonhoidon tehtävä. Ja ammattiuralla kertyi, olen eläkkeellä vähän yli 40. Olen etelästä kotoisin ja ensimmäinen toimipaikkani oli Kajaanin yhtiön Ristijärven piirillä. Etelän miestä vähän ihmetytti, että missä olosuhteissa metsätaloutta harjoitetaan, ja tulin sanoneeksi noin vuoden palvelun jälkeen, että minun mielestäni järkevä metsätalous Oulujärven pohjoispuolella on maailma. No, tässä me saatiin nyt neuvoja, miten toimitaan, ja nuo esimerkkikuvat olivat pitkälti männiköistä, ja täällä Koillismaalla niin männiköiden kannalta ei niin suurta ongelmaa olekaan. Eli kuivahkojen ja karukkankaiden uudistuminen on suhteellisen varma. Tänään kävin tuossa Kitkalla haukikoukulle ja katselin noita harjumaisemia tuossa Rovaniemen tien varressa, ja siellä on niin kuin aliskasvos joka paikassa kulmassa. Mutta ne on vain kuivia ja karukkoja. Valtaosa Koillismaan metsistä on kuitenkin tuoreen kankaan paksusammaltyyppejä, joiden uudistaminen ja uudistuminen on aika vaikeaa. Siellä on kaikki mahdollinen vastassa. Alhainen lämpösumma, suuri sademäärä ja ne routivat moreenit, jotka ovat syntyneet muinaisen merenpinnan yläpuolelle. Eli tämä tarkoittaa Koillismaalla semmoista 106-180 meren yläpuolella moreenit ovat lajittumattomia, heikosti vettä. Lämpösumma on ongelmallinen uudistamisen kannalta. Havupuut tarvitsevat itävää siementä tuottaakseen noin 950 astepäivän lämpösumma. Ja jos se raja, missä se 950 astetta alettuu, piirretään kartalle, niin se viiva menee tuolla Ristijärven Yrysalueella, eli pari sataa kilometriä tästä paikasta etelään. Tietysti korkeus vaikuttaa myös siihen lämpösummaan, ja me ollaan nyt semmoinen 300 metriä merenpinnan yläpuolella. Anteeksi. 254. No niin, olikin mai sitä, ja täällä tehoissa lämpösumma on jossakin 8,5 astepäivän luokkaa, eli suurin piirtein samaa luokkaa, mitä suojelmetsällä. Okei, palataan niihin paksusammalkuusikoihin vielä. Niitä on valtaosa meidän pohjoisista metsätyypeistä. Mä pitäydyn nyt tähän pohjoisen metsätalouteen, koska mä oon urani tehnyt täällä ja nähnyt ne kaikki vaikeudet.
40 vuoden aikana. Ongelma on se alhainen lämpösumma, joka johtaa siihen, että itävää siementä syntyy hyvin harvoin. Pahimmillaan 70-80-luvulla niin itävän siemenen syntymiseen meni parikymmentä vuotta. Metsätutkimuslaitos... Näytöllä vai kuulla? Kummallakin. 74 kerättiin ja sen jälkeen keräyssiementä saatiin vasta vuonna 1929. Metsätutkimuslaitos teki Taivalkosken alueella kokeita männiköiden luontaisessa uudistamisessa ja keskimäärin niiden kokeiden keskimääräinen uudistumisaika oli noin 20 vuotta. Sen oli muokattu. Mutta nyt on niin viimeisenä 5-7 vuotena niin suunnilleen 4 vuotena ollut tuota huippu siemenhoito. Näin on. Mutta se tuo, palataan niin kuusikoihin vielä, niin tuo sukkessio, eli se metsän kehitys ei välttämättä ole se, että metsä pysyy aina peitteellisenä. Puut kasvavat ja kasvavat, vaikka niitä sitten hakataan ja tuo, pyritään kasvattamaan eri-ikäisenä metsä. Se hienojakoinen maalaji ja huono vedenläpäisyvyys, suuri sadesumma, alhainen lämpösumma, saattaakin johtaa siihen, että metsän sukkessio tai se kehityskulku ei ole siihen jatkuvaan metsän kasvussa. Se voi olla yhtä hyvin suuri. Valtaosa näiden korkeiden alueiden soista on syntynyt niin tuo metsän soistumisen kautta. Ei lampien soistumisen kautta, niin kuin meillä kansakoulussa opetettiin, vaan nimenomaan metsämaiden soistumisen takia. Ja alkuun se on se kuntan turpeen muodostuminen on metsäsammalista, jotka pidättävät vettä, ja sukkessio johtaa siihen, että suosammalet saa enemmän ja enemmän kasvukin, jolloin niin tuo metsä ei pysy metsänä, vaan muuttuu suuriksi. Eli nämä nyt on semmoisia ongelmia, mä tietenkin aina pitää vähän lakia rikkoa, niin mä oon kyllä kokeillut tota jatkuvan kasvatuksen metodia tuossa Lämsänkylän varressa Kajanyhtiön maalla 20-luvulla, ja oli tämmöinen harseikko, eli tukki oli hakattu päältä pois ja jäljellä oli sitten tätä kerroksellista nuorempaa ja vähän vanhempaa. Puusto oli kyllä harva ja mä sitten käytin siellä metsääistä, että saatiin se sama riko. Mutta siihen mennessä, kun se äisvaat sammaloituivat, niin ei ollut syntynyt yhtään. Ja tätä mä pelkään lähinnä näissä tuoreissa paksukuntakankaissa, että miten se nuorennuksen syntyminen pääsee tapahtumaan. Tämä historia, mikä äsken kuultiin, se oli aivan oikein. Ja mä olen joskus sanonut myös niin, että tuo, vaikka Suomessa on maailman pisimmät perinteet metsätutkimuksessa, suomalainen metsätutkimus on keskittynyt tutkimaan ja osoittamaan kentällä käyttöön otetut menetelmät oikeiksi. Eli tutkimus esimerkiksi nämä osaranaukeet, mistä oli puhe, ja avohakkuut, ne lähtivät täältä Pohjois-Suomesta. Ja metsätutkimuksella on pyritty osoittamaan, että se on ollut. Siihen mennessä varsinaista tutkimusta tietoa ei ollut. Sama pätee maanmuokkaukseen, eli 60-70-luvun taitteessa, kun metsäauraus otettiin käyttöön, niin sen jälkeen sitten tutkimuksella pyrittiin ottamaan. Tosi se on pelastanut kyllä aika paljon.
paljon tuo nimenomaan niitä virheitä, mitä uudistushakkuissa, avohakkuissa on tehty. Ja toisaalta myös aurauksella niin luontaisesti syntyvän taimiaineksen määrä on aika huono. No, ei tästä nyt mitään ylittää jo aikani, mutta sitten toinen ongelma tässä on, että tuo metsäteollisuuden hankinta, korjuuketjut on varustettu nimenomaan tätä tasa-ikäiskasvatusta. Ja että metsäomistaja saisi riittävän tulon käytännössä tänä päivänä lähinnä pystykauppana. Katsotaan ympärilleen, niin eikä sinne paljon hankintaa tekijöitä ole niin kuin oli 70-80-luvullakin vielä. Eli jos kertymät vähenee, niin metsäomistajan saama kantorahatulo vääjäämättä pieni. Tietysti siihen voidaan sitten jollakin leimikkokeskityksillä ja ketjutuksilla vaikuttaa. Tosiasia on se, että meidän metsätalouskäytössä olevat metsät pirstoutuvat. Keskimääräinen tilanne pienen Suomen kohdalla ja siten, että keskimääräinen metsätilan pinta-ala on alle 30. Omistajarakenne on muuttunut. Keskimääräinen omistaja on kaupungissa asuva, eläkkeellä oleva virkamiesnainen. Ja tämän omistajarakenteen muutoksen kautta myös sitten ne odotukset siihen metsään ovat muuttuneet monimuotoisuuden, virkistyskäytön suhteen. Tietysti, että metsää voidaan hyödyntää myös taloudellisesti. Ja jatkuva kasvatus on varmaan tällaisella monikäyttömetsällä niin hyvä ratkaisu. Ongelmaksi jää se, että 30 hehtaarilta ei kauheasti motteja kerty. Ja se näkyy vääjäämättä metsäomistajatilissä. Tietysti joku hankintakauppa olisi optimaalinen, mutta käytännössä biopasihinta on sama kuin pystyy. Tässä nyt kun puhutaan tästä niin hakkumäärien lisäyksestä, niin tämä metsätilojen pirstoutuminen ja omistajarakenteen muutos on sellaisia asioita, mitkä vääjäämättä hajoittaa hakkuukelpoiset metsät pieniin yksiköihin, joista jo kukaan ei ole. Ne on siellä kuitenkin tuottolaskelmassa mukana, kun lasketaan nyt näitä biojalostamoita, sitten Kuusamo-Kemijärvellä ja Kajaaniin, mutta totuus on se, että metsä ei ole koskaan kaikkea itsestään. Mielenkiintoinen luento. Olen tutustunut kirjallisuuteen, Pertti Lähteen kirjoittanut kirjoista. Niissä on paljon fiksua. Mutta yksi sellainen ongelma on ollut tämä Pohjois-Suomen metsätalouden. Mä sanoin, että järkevän metsätalouden harjoittaminen on mahdollista. Se ei olisi koskaan onnistunut ilman kompensaatiota. Metsänparannusrahoituksella Lapin lailla pystyttiin korvaamaan uudistamiskustannukset metsäomistajalle, jotka olisivat muuten saattaneet olla suuremmat kuin kantarahat. Eli aika järjetöntä. No, mä Pekka katselen sillä mielellä, että parempi lopettaa. Jatkan tämän pitempään, mutta et mielenkiintoista. Niin, anteeksi. Mulla on semmoinen metsä, joka on aina jatkuu kasvatuksen osalta. Ihmiset katsotaan, että 2005, kun siellä on todettu 2 metsä, suojellaan avokas, isänsä kasvatuksen.
tietysti niin suojametsäalueen eteläpuolella metsät vääjäämättä uudistuvat, jos ei nyt ilmastossa tapahdu mitään järisyttävää muutosta. Korkein kuvi on 300 metriä 200. Mutta pitääkö se sitten aina näin tehdä se vastakkaisasettelu, että puhutaan, voisiko sitä niin samalla tilalla tehdä niillä sanotaan hietamoreenimailla ja sen karkeimmilla, niin niillä harrastaisiin tätä jatkuvaa kasvatusta tai jaksollista kasvatusta ja sitten nämä hiesu ja tämmöiset maat, mutta niin ne on, nehän pitäisi olla jo pois, että metsähoitoyhdistys on ilmeisesti ne hoitanut Lapin lailla ja Kemeran rahoituksella pois, että ei niitä ole, ei pitäisi olla niitä 50 ja 120 kuutio hehtaari uudiskypsiä metsiä, joihin ikä on 250 vuotta. No kyllä niitä vielä on. Joo, että se tuossa tuohon aikajanaan niin sen verran, että se tietysti niin tuo, se uudistumisaihe on myös niin kuin metsäomistajan tuottoutuksessa. Silloin merkitystä, että kestääkö uudistuminen 5 vuotta vai 50 vuotta vai 150. Mutta tuo oli mielenkiintoinen, mitä hän aloitti tuo, että ja mitä järkeä on keskikasvupiopuita hakata. Niin kun Metsähallitus on muutama vuosi sitten oli 100 vuotta kiertoa, niin se yhtäkkiä oli 60 vuotta. Vielä tämmöisen maaseudun tulevaisuudelle, että 50 saattaa olla vielä pari. Tällä hetkellä ei ole siellä on millä rahoilla valtiota. Niin, mutta sillä, että just kun arvokasvu tulisi, niin valtio joutuu tumppaamaan yksityismarkkinasta umpeen tavallaan kuulun. Sen takia me ollaan jatkuvasti taloudessa ongelmissa. Pöljät johtaa. No, no niin, kiitoksia. Sitten jaan puheenvuoroja ja ehkä mulla on tuossa vaiheessa itse jotain sanottavaa. Jotenkin mä järkytyn, että onko teillä niin hurjaa täällä kuusaussa, kun edellisen puheenvuoron mukaisessa. Ei ole esimerkiksi. Minä tuolla oli niin kuin muu päivä mielessä. Tuolla esimerkiksi Savankylän pohjoispuolella mä en siinä ruveta toistua jopa paljon nopeammin kuin täällä Kuusamossa. Kyllä tämä on surkeata kulkkaa. Tuolla siemenvuosiin voitte todeta sen, että tietysti Risto mainitsi tuossa pisimmän välin. Eli mä oon tullut Kuusamon vuonna 76 ja osallistunut jokaisen kämpiökeen sen jälkeen. Aivan oikein, niin ensimmäinen oli vuonna 1989, seuraava oli 1998, mutta sitten vuosituhannen vaihteessa lukien oli kerran jopa kolmena vuonna peräkkäin. Sitten tuli taukoa ehkä sen takia, että varastot oli täynnä ja viimeksi on ollut nyt 2012, eli on niitä välillä ollut. Ne on keräys. Ne on keräysvuosi. Se on ihan ehdokia. Luonnossa tulee joka vuosi siemenkä, mutta sitä ei tule niin isoja määriä eikä niin paljon niitä hyvin niitä.